Terve. Tänne on 25.4. ja eessä olisi ensimmäinen Metsola yö. Keväälle 2020. Teltta on minulla hyvin perinteisessä paikassa. Tässä samassa metrillä samassa kohdassa oli 2014 keväällä. Silloin valloitin huomattavasti aikaisemmin sieltä oli kovasti lunta. Ei oo mitään, minulla on tuo teltan pieli, nyt ei naamioverkko eikä muita, mutta mitään huomenna kohenella. Minä on tuolla läheisellä suola. Makkualustattiin upida siellä. Täältä tässä ympäristössä näyttää. Jyrki on tuolla vähän tuonempana tämä yö. Tuossa pohjalla, Jontkan pohjalla, niin siinä on metoottinen rajusti siippejä. Tuolla on aika monta hakopuuta tuolla saametrin piässä. Ja sitten tuoltahan minä viikko sitten tapasin 3 mehtoa yhtenä aamuna maasta tuosta 150 metrin piästä. Mutta minä arvoin laittamaan nuo tavarat jollain tavalla urnungin tässä ja jatkan kohta tätä videon tekemistä. Ensimmäiset metot tullaan varmaan 10 minuutin sisään tähän yöpuolelle. Huomenta. Se on nyt ensimmäinen yö takana. Aika kovasti tuulikko yön. Ei ole mikään erityisen kylmä yö ollut, mutta tuulinen. Vaikea oli kuulla mitään, mutta kun kurkien ja joutsenten ja rastahan laulu. Niin tietysti teeret piti ihan älytöntä meteliä jo aamu. Aikaisesta yöstä lähtiin tuolla. Joskus 3:30 aikaan kuuntelin, niin tuossa harvakseltaan kuului muutaman meton sointi. Ei ollut lähellä tämä minun teltto. No sitten onneksi Jyrki oli tuolla alempana, niin sillä nyt on pikkusen näköhavainti. Se nyt on nähnyt. Ei. Se nyt on nähnyt sillä muutaman meto, että pitää lähteä kävellä sen luokse. Sinne ja miettii huomisaamun siirtoa. Tai päivällä tulen lasten kanssa vaihtamaan tuon kojuun paikan. Huomenna olen sitten toisessa kohtaa, että pitää pikkuhiljaa jo siirtää. Mutta sitähän tämä meton kuvasta tavallisesti on, että hyvin harvoin se kerrasta sattuu napsahtamaan kohdallentua. Sitkeyttä ja pitkäjänteisyyttä haluan vaan. En tiedä monesko yö metosonipaikalla tämä oli minulle. Tämän kevään ensimmäinen, että kuvaushommissa teillä on tullut kulettu yli 10 vuotta parraat. Kevät on ollut 3 viikon ajan melkein joka yö tiellä. Ja kyllähän meton soitimella on tullut kulettua kuitenkin niin jo 25 vuotta, että on näitä kerinyt aika monta nähdä ja aika monta kuulla. Siksi ei hirveästi ole odotuksia. Eikä ihan älyttömän suuria pettymyksiä, näitä aika paljon näitä hukkaöitä ollut, eikä tähänkään yöhön nyt hirveän suuret odotukset ollut, kun ihan tuurilla olen tähän. Ihan tuurilla laitoin tämän kojun tähän mäkkeen, mutta huomisaamuna on lupa odottaa jo pikkusen valokuvia. Katsellaanpa huomenna lisää. Ensimmäinen yö kuitenkin tässä.
No huomenta. Tänään 28.4. Kello on 2:30 tietämillä. Tiistai minun laskujen mukaan. On kolmas aamu. Minulla menossa tuonne kolmas aamu tuolla Metsolassa minulla lähdössä käyntiin tästä. Kotona nukui alkuyö aika sikkeesti ja nyt pitäisi olla kolme aikaan tuolla kojussa viimeisesti. Toissa yönä olisi melko summittaisesti valittu paikka. Oli vähän semmoista tiedustelua. Viime yölle sitten siirsin kojuun semmoisen 1,5 metriä ja se asettautui minun mielestä kerralla melko hyvästi. Jotta voin nähdä, että mitä tämä aamu tuli tullessa. Keli on erinomainen, ihan tyyni. Minusta on vähän lämpimämpi ehkä. Ehkä ihan niin paljon pakkasen puolella. Ja osittain kirkas. Kelin puolesta lupu on vaan aika hyvää. Mutta meillä on tavarat melkein kaikki tuolla metässä valaammin. Ettekö reppu pykälle ja lähti kävelemään tästä tuonne ilman valoja pitää yrittää käsikopelussa piästä tuonne kojulle melko hiljaa. Niin lähettäis matkaan. Palattun tässä täydennettyn tätä raporttia aamu edetessä. Tää on aika laajalla näitä mehtoja, kun heti aatuvirsa saapii jo ensimmäinen mehto tuolla tien takana. Ja se aatu kun lähti kyveli. Aika pimmeä tielle. Oliko sen tuttu polku? Teeriin pitäisi aloittaa soiminen ihan näillä minuutilla. Yritän pitää hyvin tarkkoa kirjaa tästä tapahtumista niin kuin minuutilleen. Eilen minulla oli tuossa reijassa kamera. Nyt minä vähän kuvassaan tuonne päin. Ja toisella kameralla tuon niin kuin varsinainen pääsuunta. Varmaan 20 minuutin sisään, eikä ne laskeutu vaan. Onpa kyllä harvinaisen vaisuus tartti tähän aamuun. Kello on jo 3.55. Kaksi mehtoa kuuluu nyt soivan tähän. Jos tuossa oli aikaisemmin kolmas, niin se on nyt ollut hiljaa varttitunnin. Äsken pari minuuttia sitten kuului jotkut siivilläiset. Tulikohan kauempaa kuin olin tutunut. Tosi rauhallisesti alakka. Tässä on aamu on vielä nuori. Vähän pahan pelkkään pettymystä tänä aamuna. Odotellaan. Nyt tuli idästä lentimatalalta huminavan kulmi. Mehto tuli jostain kauempaa ja laskeutui tuohon muutaman 10 metrin päähän. Luulen, että nyt laskuu kaikki, mikä tässä on, niin maahanmuuton minuutin sisässä.
No niin, se oli semmonen aamu, yö ja aamu. Tosiaankin kun tulin tuohon vähän ennen kolmea tuohon autonpitopaikalle, niin kuulin joku ensimmäinen mehto soi siinä auton takana. Yllättävän kaukana totutusta. Yöpuullaan soi siinä noin 440-450 metriä matkoa tähän minun olettamaan tämänhetkisen soitimen keskipisteeseen. Kojulle kun piäsin, niin heti rupesi kuulumaan sitten soimista tuosta vierestä kummusta. Siinä oli mehto yöpuulla ja sitten toinen soitussa vähän minun tulosuunnassa. Minä pistin aika tarkkaan kellonaikoja ylös melkein minuutilleen siitä, että mitä tässä aamun mittaan tapahtui. Ja kerrottu nyt pääpiirteessä tämä tapahtumien kulku, niin kukot laskeutu pikkusen myöhempään kuin eilen maahan. Heti alussa tuntui, että ne kaikki on tässä paikalla, mitkä oli eilisaamunakin. Niitä oli tässä rämmeillä. Näytän kohta vähän tätä maastoa. Silloin pimmeessä ei tullut niin lähelle kuin eilisessä aamuna, mutta muuten oli aika samoilla paikoilla tuossa. Ja se näytti silloin alussa, että tästähän on tullut erittäin kiivas aamu, mutta sitten se hiljeni. Koppelot räpäkäsi tässä puissa aika paljon tässä ympärillä ja vähän kaakattelivatkin siellä tiellä. Ja joku poikamehto rytisteli kanssa tuossa vielä puussa. Jossain vaiheessa ennen viittä, niin tähän jäi oikeastaan soimaan tämä iso kukko tähän ihan koju eteen ja sitten ne muut loittoi niin jonnekin tuonne. Tai se loppu kuulumasta, ne pikkuhiljaa siirtyivät tuonne vähän niin kuin etelän suuntaan tuosta tuonne kumpujen taakse ja sitten sieltä ei kuulunut oikein mitään. Tämäkin soi vähän haluttoman olosti tässä. Välillä se jopa lopetti soimiseen, silloin minusta kuulosti, että tuossa saattoi liikkua hirvi. Että hirvi olisi niin kuin tullut tuolta kojuun takkoon ja meni tuonne. Minusta se määkäs muutaman kerran sinne männessä. Sitten me menisin, että me rupeen vähän makkoamaan tuossa, kun ei se oikein edennyt mihinkään. Niin yhdenkin tuolta vasemman suunnalta, eli idästä, niin sieltä tuli joku koppelo, kuului räpsähti tähän ja sen jälkeen tämä virkos, niitä rupesi tulemaan niitä lintuja tuolta maata pitkin, niitä soivia mehtoja. Tähän koju eteen, tähän rämmelle, vähän huonoihin kuvauspaikkoihin tosin. Luulin, että tuolla pohjoisessa eilisaamuna soinut lintu, niin se ei ole paikalla ensinkään, mutta kyllä se vaan sieltä tuli jostain tuolta minun aamuisen tulopolun takkoon. Tuossa pikkusen nahistelivat samassa paikassa kuin eilisaamunakin. Nämä kaksi isoa kukkoja. Siinä pyörii eilisaamullakin joku koppelo jo maassa ja tänä aamuna siinä pyörii samalla tavalla. Koppelot ei silti ollut juurikaan kiinnostuneita noista mehtojen liikkeestä, mutta metot oli kyllä niistä aika kuumana. Se koppeloiden liike tässä maassa ohjasi aika paljon sitä, että mitä tässä tapahtui. Tuo jäi edelleen selvittämättä tuonne kahden nahistelun tuossa ja minusta tuntuu, että se nyt on se kriittisin paikka voi olla tässä huomisaamuna, jos ei yllätyksiä satu, niin tuossa noin 40-50 metriä tuonne etelään päin. Tuossa on tuollainen pikkuinen kumparren reuna, niin minä tein viettoon kojuun siihen. Eilen aamulla ajattelin, että tämä paikka on oikeinkin hyvä paikka. Tässä tuntuu olevan kolmella kantilla niin kuin takanakin linnut, että tässä saattaa tapahtua vaikka mitään, mutta siellä ei tänä aamuna soinutkaan kukkaan. Se etenee ja todennäköisesti vielä huomisaamuna ne koppelot juoksentellut. Ne ei ole oikein tokkautunutkaan tähän, että ne on vähän siellä tiellä. Siellä tiellä eivätkä laskeudu mihinkään tiettyyn paikkaan. Se varmaan aamun tai kaksi vaatii tuohon tekkeytymiseen vielä se niiden homma, että ne kahtellaan tätä. Ja sen jälkeen ne rupeaa vaan sitten levittelemään siipiään tuossa maassa ja sitten siitä seuraava aamu tai sitä seuraava aamu, niin nuo kukot tai joku kukko astuu ne. Elikkä tänään on siis 20.
8. päivä, 29. 30. vappuaamuna tai toisen päivän aamuna, minä luulen, että jos tässä on, niin silloin on kova rytiini. Tuo koppelotten liike tuossa maassa niin on ihan samanlaista kuin oli silloin, oliko se nyt 4 vuotta sitten, kun me oli silloin 3. päivä 5. aamulla tuossa, kun niitä koppelot oli ihan päntiennään tuossa suolla. Aika samoilla paikoilla pyörivät nyt. Viime keväänhän oli täysin katteissa tämä paikka. Että minä aloitin silloin tästä. Ensimmäiset aamut meni ihan hukkaan. Ei oikeastaan kuulunut mitään, mutta kun illalla yöpulle tulevat linnut ja aamulla niitä ei näkynyt missään. Ja sitten minä lopulta tavoitin ne tuolta Suursuon laajasta niin tuota useamman saan metrin päästä soimasta. Ja se oli semmoista kissa- ja hirileikkiä. Se liikkui hyvin levottomana se lauma tässä. Että minä en oikein ymmärrä, että miksi se joskus on semmoista, että se ei asetu ollenkaan. Että johtuuko se niiden mehtojen ja paikalla olevien lintujen ikärakenteesta ja tämmöisestä se seilla se lauma. Tässä maastossahan ei ole tapahtunut tuota vierisen palsta harvennusta lukkuun ottamatta mitään uutta. Nyt tähti mehto lentoon tuota takkoa. Eli levällä on linnut edelleen kyllä, että ei ole semmoista, ei ole vielä semmoista oikein niinku. Täällähän on tosi talavisen olosta monin paikoin vielä, kenenpäs tuon kameran. Että vaikka tuo talavi oli surkea, niin kevät ei ole kyllä missään nimessä aikainen nyt. Vappu on 3 päivän piästä ja jäätä on vielä vesissä niin 40 senttiä. Ja silleen, ja tällä rämmeillä soidinpaikalla niin on tälleen vielä lunta. Ja viimeinenkin oli kovaa pakkana, että oli ihan jäässä tämä ihan karkean tuo hangen pinta. Eli tuossa etualalla, siinä me kuvasin sitä isoa mehtoa. Ja tuolla ne nahisteli tämä katkenneen puun takana tuolla. Noin. Ja sinne me arvelin sen kojun laittaa. Tässä olisi kaikkein nätein. Maasto olisi tässä takana kuvaamisen kannalta, mutta kun ne metot ei ole siinä, niin no metot mieltyy niin mitättömän näköisiin paikkoihin, että ihmisen silmä edes erota sitä, että mikä niitä jossain tietyssä kohdassa kiinnostaa. Mutta useamman vuoden se on ollut ihan tässä pienellä rämmeillä, mikä on tässä kumpujen välissä. Niin tämä se hallitsee nyt tätä soidinta, niin tämä koppelot varsinkin näkyy kaikki mieluiten tulla tähän painanteisiin. Ja koppelothan ne tietysti ohjaa tuota mehtojenkin liikettä sitten. Tänä aamuna oli oikein mainio, kun tuohon, mikä on tuossa tuo riuku tolleen taittunen, niin hyppäs se isoin mehto tuohon päälle ja juos tuota pitkin eestakaisin, vaan emme oikein kunnon kuvoa sitä suon. Sitä on hauskan videon, kun olisi ollut herreillä siinä tilanteessa. Ja koppelot hirveästi kävelivät ja tepsutteli tänä aamuna, että kenolla olevien puitten vielä tuossa. Mutta minä vaan otan nyt ja siirrän tuon kojuun tuonne. Jos sen suonin pitää kotijoukosta ottaa iltapäivällä itselle kantoappuut. Ensi yönä jatketaan. No huomenta. Tänään on 34. eli vappuaatto. Kello on jotakuin 2:30 ja minä olen tuossa menossa tänne mehtokojuulle. Edellis yö jäi multa välistä, kun yksinkertaisesti väsytti niin paljon. En saanut ihteeni ylös ja toitu kojuun sen verran ankkeen kokoon, että sen oikein mahu makkoon. Mun kamerajalustajien kanssa on varsinkaan, niin enkä hän ole illalla mennä siihen. Majaava ammuin toissa iltana 9 aikaa. Minä siinä meni 9 oli tarkoitus olla nukkumassa, niin meni sitä majaavaa suolista tässä vielä tuonne. Ja siivoille sinne tuonne liki 10 ja siinäpä se väniikki sitten. Mutta nyt onkin sitten kohtalaisen hyvin levännyt. Ja tässä on mänössä. Me toisen vuonna siirsin sitä kojuun, se on 50 metriä. Se pitäisi olla nyt tappelevien kukkoja tai nahistelevien isojen kukkojen rajalla sen kojuun.
katsellaan, miten se minun siirto onnistui ja tapahtuuko siinä ylipäätään mitään. Pilvinen keli, aika tyyni, kohtalaisen hyvä, melko lämmin. No ihan nollassa on, ei ainakaan yhtä pakkasen puolella korkeinta asteen. Pitäisi periaatteessa olla noita hangella tepsuttelevia koppeloita tänä aamuna, jos kaikki menee putkiin. Mutta enimmittä puhetta, niin lähdetään läpsyttelemään tuonne. Tervetta osata pimmessä perille tuonne kohteeseen. Katsellaanpa, miltä sillä rupeaa vaan näyttämään ja kuulostamaan. No niin. Kojulle piäsin. Tätä tuulua paljon kovin mitään kotona. Seisoin auton vieressä hetken aikaa tuossa ja kuuntelin, niin tielläänspuolella 440 metriä tästä paikasta, niin soi taas kukko niin kuin toissa aamuna kiinni. Yhtä mehtoa ei karannut. Polku oli taas oikein. Polun varassa ei ollut kettejä. Tuosta virittelin tuonne pohjoiseen siihen, missä se minun nähäkseni kahden aamun perusteella se kovin kukko on ollut tuossa. Piirsin kuvaan siitä, voin näyttää sen tämän videon yhteydessä. Puhuin kakkoskukosta. Se soi, niin kuin juonitte sen eteläpuolella. 5D Mark 3 ja 300 sen viritin tuonne etelään päin. Siinä soi tällä hetkellä. Hyvin kiivasti soi tällä hetkellä mehto. Ja sitten tuossa idän puolella tuossa kummussa soi myös. Kello on nyt. 3.21. Päiväkriio tuossa 5 minuutin tarkkuudella. Tästä aina kun tapahtuu jotakin mielenkiintoista. Teeriin pitäisi ruveta soimaan ihan hetken sisässä. Ei tässä nukkumaan joo. Pitää olla valaaminen ja odotella. Puolen tunnin piästä ne on tuossa muassa. Tai sisään.